30 paria jäljellä vielä tässä miniluokassa. 247 Jaguarselta Luna ja Maria Salonen Tampereelta Koirakerhosta. 248, 49, 51, 52, 53 valmistautuu. 250 on poissa. Hyppyradalta pääsee 25 nopeata nollatulosta finaaliin. Jos ei hyppyradalta 25 nollatulosta tule, niin ne siirtyvät sitten agility-radalle ylijäämään. Agility-radalta muuten lähtee 20 nollatulosta. 247 ja Maria Salonen Tampereen seudun koirakerhosta. 249, 251, 252 valmistautuu. Sera ja Johannan aika 35.99, sillä he menivät kärkeen. Ja tällä hetkellä ihana aika on 41.39.